Eihän siellä Minecraftissa mitään trolleja ole. Ei trolleja ole, mutta... Täällä on Pauliina. Moi! Kertokaa, mitä te olette tullut tekemään tänne. No siis, mä oon täällä äitinä paikalla. Tiedättekö te, mitä teidän lapset täällä tekee? Kyllä noin. Okei, mikä on sulle täällä kaikista kivoin tänään? No näin, kukkiolosterien. Minecraft-jutut. Ja nyt on siellä hoidari. Mä kysyn, ketä te menette kattoo? Kuka toi jo? Janne. Janne Naakkaa, Naakia. Ketä te olette menossa kattoo? Pinsku. Pinsku, onks Pinsku tuolla? Oottekö te tavannut sitä ennen? Montako kuvaa tulee päivän aikana? Veikkaan, että 1500. En mä tiedä. En mä halua tietää. Jee! Mä oon Tupakonissa! Kät, mitä kuuluu? Ai, hyvä! Näinkö sä meidän keikan? Jee! Hyvä tätä suojassa! Okei, ketä tuossa kuvassa oli? Lea ja Noora. Millä nimellä mä löydän ne tupesta? Wise as nice. Kaukaa Amerikoista asti tulleet vieraat. Mulla on tärkeä tehtävä. Pitäis saada kirjeet tommosesta Bill Davidille. Kyllä. Opsettelua. Sitten vaan semmoista yleistä perseetä. Kaikki, jotka on käynyt, niin varmasti. Näytät niin kauhistuneelta, pakko kysyä, mitä mieltä sä oot tästä mentaalisavukkeesta. Pajat, jännittääks teitä? Joo. Mikä teitä jännittää? Bildeemin tapaaminen. Hei, kiitos tosi paljon ja jatka hyviä videoita. Ihanaa, kun et kiroile kauheasti, niin saa äiti kiittää. Tehtävä suoritettu, panikirjat toimitettu ja nimmari saatu. Sosiaalinen media ja verkostot vaikuttaa meidän itsetuntoon. Itsetunto on itsen tuntemista ja siitä tykkäämistä, mitä näkee. Ja sosiaalinen media ja verkostot on yksi niinku paikka, ympäristöfoorumi sille, että tulee nähdyksi ja kuulluksi, olevaksi. Myös tykätyksi, joka siis on pohjimmiltaan sitä, että rakastetuksi. Saanko mä kysyä vähän tärppiä, mitä täällä kannattaa tehdä, kun mä oon eka kertaa? Mä oon täällä myöskin eka kertaa. Uhutko? Joo. Onko sä löytänyt täältä jotain? Mä niinku pihalla. Eihän tämmönen joku, että jos sä vaikka kulttain niin haet sieltä YouTubesta eka blogi, niin sieltä löytyy kymmeniä videoita. Ja siellä on pikku tytöt ja pojat höpisee omia jossain pellon reunalla tai kotona huoneessa. Niin nää nyt ei lähtökohtaisesti, ei niistä ole mitään vaaraa, eikä ne herätä hirveätä mielenkiintoa siellä. Et sinne lähinnä voi tulla muutama joku typerä kommentti. Mutta sitten mikä vanhempien roolina olisi tärkeä, niin pitää tavallaan yrittää saada sille lapselle tehdä selväksi, missä ne rajat menee siinä, mikä on sovelias video, missä sä voit kuvata ja minkälaista materiaalia sä voit sinne YouTubeen laittaa kaikkien nähtäväksi. Et se, että saako kotona esimerkiksi kuvata joka paikassa ja mitä sä voit kertoa sun perheestä ja itsestäsi ja niin edespäin. Ne on sellaisia, mitkä pitäisi ihan selkeästi käydä läpi ennen kuin se lapsi aloittaa sen blokkaamisen. Joko te blokkaatte? Jokainen ymmärtää silloin, että se ei ole itsetunnolle hyväksi. Paitsi Antti Niimitä, se juuri tarvitsee blokkaamista. Tämä on yksi kohta, missä me voidaan sulla teema jo mietittynä? Kuulostaa kiehtovalta. Jos tekemään juhteen, tai jos miehet, tai joku minunkin päätin taidin, se olisi just tällaista, että no, minä nyt osaan kuusi lääkkeitä, mitä kapeita lääkkeitä. Teidän isähän blokkaa, eiks vaan? Mitä mieltä te olette siitä? En
Oletko kattonut niitä videoita? No välillä. Blokkaako teidän isi tai äiti? No ei niin. Ei. Mitä sä ajattelisit, jos sun isästä tulisi tubetähti? En mä tiedä. Voisiko siitä tulla? Ehkä ei. Voisiko sun äidistä tulla tubetähti? Jos se vaan tajuis, mitä tubessa on ideaa, niin kyllä ehkä. Mitä sun äidistä tulisi tommonen tubetähti? Kiva. Se olisi kivempaa, jos Jiikokki olisi mun veli. Mitä tästä kaikesta pitäisi nyt ajatella tästä tupekonista, tupettamisesta, blokkaamisesta? Ensinnäkin mä oon sitä mieltä, että YouTube-videoiden tekeminen opettaa kyllä semmosia viestinnän ja verkostoitumisen taitoja, joita tarvitaan myös töissä. Ja sen takia olisi tosi tärkeää, että myös me aikuiset oltais mukana ja opittais näitä juttuja nuorten kanssa. Tupettamisessa uusia tähtiä tulee koko ajan. Vaikka se sitten on suosittu, niin voi olla, että joku toinen ajaa sitten ohi seuraavana vuonna. Sen takia on tosi tärkeää, että sitä tupettamista tekee oikeasti semmoisista asioista ja sillä tavalla, mitä itse tykkää, että se on niinku luontevaa ja että siitä on itse innostunut. Mä tapasin tuolla Tupekonissa monta semmoista nuorta, jotka sanoo, että tekisi mieli blokata, mutta vanhemmat on kieltänyt. Mä sanoisin nyt vanhemmille, että se, että jos te sen kielon perustana on vaan se, että te ette oikein tiedä, mitä tupettaminen on, niin se ei ole oikein riittävä ja hyvä peruste. Tulkaa ja tutustukaa yhdessä.